Joo, on tosiaan lunta tullut tänne jokunen metri tänne lumenkaatopaikalle ajettu. Aika täyttä näyttää olevan. Kaikki mikä näkyy tässä niin on tosiaan lunta sitten, että tonne alas asti. Että. Ja sitten täältä etämälle kaikki mikä näkyy tässä jalkojen alapuolelta, niin tässä on noin 10-15 metriä alaspäin tältä koko alue tää. Niin tää on ihan lunta siis. Tää on jo kuten näkyy, niin tää on ihan täynnä siis. Metän reuna näkyy. Metän reuna näkyy. Ei ole koskaan näin täyttä ollut täälläkään kyllä. Tänne se joutuu, kun ajetaan tuolla kadulta. Täällä joutuu jo. Tuolla on jo penkka jouduttu täyttämään. Penkalle sitten tähän penkan päälle. Penkan päälle ajetaan sitten lopuksi. Lopuksi nämä lumet, että ei muuta vaihtoehtoa enää ole. Tämäkin virallinen lumen vastaanottopaikka joudutaan sitten sulkemaan valitettavasti. Mutta toisaalta ajatellaan nyt, että kevätaurinko jo paistaa, että tämähän lähtee jo sulamaan aika tehokkaasti kyllä, että kyllä se aurinko sulattaakin tätä toisaalta. Kyllä täältä ihan kohtuulliset näkymät tänne lähiympäristöön tarjoutuu lähiympäristöön. Täältä kyllä näkee ihan mukavasti. Ja tosiaan tää on siis ihan lumesta muodostunut tämä alue tästä. Ja kuten näkyy, niin täällä on ihan mettä tulee jo vastaan täällä. Että täällä on osittain jouduttu jo tälle ajamaan. Että tää on niinku hiukan ehkä ottanut jo kiinni tonne puihin. Tommosta. Tää aluehan rajautuu tuohon kuusikkoon, mikä tossa on, että nämä koivuthan on kasvanut siis aikojen saatossa. Nämä on nyt 20 vuotta, ei ole näin paljon lunta tänne ollut. Niin nyt sitten joutuu väistymään tästä tämmöiset pienet koivuriut tämän lumipenkan alta. Että täällä sitä lunta sitten riittää, että jos haluaa vielä juhannuksenakin lunta nähdä, niin täältä sitä takuulla löytyy ja vielä elokuussakin. Ei kun tänne vaan sitten, jos lunta tekee mieli. Joo. Että tämmöstä. Tosta se lähtee. Tuolla on tommonen allas se sulaa tonne. Tää kaikki sulaa ja valuu tosta sitten. Se valuu tonne Vesijärveen ojaa myöten. Vesijärveenhän nämä päätyy kaikki siis nämä lumet, tai siis lumessa oleva vesihän siis. Tarkoitushan siis, että tuohon altaaseenhan se tietysti kaikki sakka jää ja semmonen, ja tähän alueelle hiekka ja kaikki mitä moskaa siellä on joukossa. Ja tähän löytyy vaikka mitä sitten joukosta ihan betoniporsasta alkaen on ollut kaikkea. Tosin nythän tässä ei näe mitään, että näyttää aika puhtaalta tää lumi, mutta kun otetaan joskus sitten uusi video tästä, niin nähdään sitten minkälainen tää on vaikka kesäkuussa. Niin. Joo, selvä.